Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt täytyy ihan rehellisesti todeta, että mua vähän jännittää, että mitä on edessä. Mä oon saanut turkulaisen huippuluontovalokuvaaja ammattilaisen Rikun. Tervetuloa kanavalle. Jees, kiitos paljon. Kiva tulla tänne. Joo, tää on jännittävä ja me tultiin sun kotimaastoihin. Me ollaan Turussa ja Turkuhan näyttää ihan parhaita puolia. Eikä olla Ruissalossakaan. Joo, ei olla Ruissalossa, mutta samanlainen maasto ja puusto ja merikin tästä näkyy niin, samalla tavalla oikeastaan. Niin. Mutta hei, esittele itses kanavan seuraajille. Kuka on Riku? Jees, morjesta vaan. Meikäläinen on Riku ja tosiaan on 24-vuotias valokuvaaja täältä Turusta. Ja kuvaan enemmikseen oikeastaan noita eläimiä, nisäkkäitä ja joskus vähän lintujakin. Ja myös kuvaan noita maisemia oikeastaan aika paljon ja tykkään niin kuin lisätä ihmisiä sitten myös sinne niin kuin maisemaan. Tämmöinen outdoors, näin englanniksi sanottuna. No niin, sä pääsit jo hyvään vauhtiin, niin mä vaan lisään vauhtia. Kerro, mä otin pikkusen susta selvää, että sä oot kyllä tosi nuoresta saakka kuljettanut kameraa. Mm. Ja ilmeisesti luonto ei ollut ihan alusta saakka sun kohteena. Mikä juttu on? Mistä sä aloitit valokuvaamisen? Joo, eli homma lähti siitä, että aloin skeittaamaan ja lumilautailemaan tuossa 2009 tienoilla, niin sitä tuli sitten dokumentoitua kaveritten kanssa. Aina oli kamera mukana ja GoPro, niin tehtiin omia videoita ja räpsittiin kuvia. Ja siitä se aina sitten lähti eteenpäin rullaamaan, kunnes löytyi sitten toi niinku luonto, eli oma juttu sitten. Nonne. Tämä on siinä suhteessa mielenkiintoista, että mähän seuraan tosi aktiivisesti valokuvauspodcastia ja valokuvauspodcastin ylläpitäjät, tekijäthän, heillähän on myös skeittaustausta. Joo, ilmeisesti joo. Kaikki luontovalokuvaajat ja valokuvaajat on aloittanut enemmän tai vähemmän skeittauksesta. Joo. Ja GoPro ja skeittaus, siinä on se on kuullut samaa kuuntele myös, niin siellä on monta tekijää samassa. Juuri näin. Yes. Mutta tänä päivänä sun fokus on tiukasti nisäkkäissä ja linnuissa, plus sitten ihmisissä. Joo. Jutellaan pikkusen tästä ihmisten sovittamisesta luontoon. Mä annan ymmärtää, että sä mielellään tosissaan otat näitä outdoor-kuvia. Joo. Minkälaista tekemistä se on? Näin niin kuin lintuvalokuvailla, tämä on melko uutta. Joo, eli se on ehkä se, mistä kaikki eka lähti. Mulle tuli ekaksi maisemavalokuvaus. Mä olin ihan, sanotaan, hulluna siihen hommaan. Ja sitten mä halusin vähän jotain uutta, niin sitten mä lisäsin ihmisen sinne, että näkee mittakaavat, pystyy samaistumaan paremmin, nähdään minkälainen se luonto sitten on, tai maisema kokonaisuudessaan, miltä se näyttää, miltä se voisi tuntua. Niin ihminen tuli sitä kautta sinne mukaan. Ja muutenkin tuo retkeily, outdoors-meininki, niin mä tykkään siitä tosi paljon, niin se on semmoinen luontava ollut. Ja sitten sen jälkeen on tullut oikeastaan vähän ne eläimet pikkuhiljaa sinne, mutta näin. Ja kun mä vähän selvittelin sun taustoja, niin sähän oot ollut myös ammattilainen ja oot tehnyt tosi hienoja produktioita outdoor-puolella. Haluatko sä nostaa nyt kanavan seuraajalle jonkun herkkuhetken, minkä sä oot ammattilaisuralla tähän mennessä jo tehnyt outdoor-puolella? Mennään kohta sinne lintuihin ihan nisäkkäisiin. Joo, no varmaan outdoor-puolella semmonen, että ton Stadiumin kanssa esimerkiksi pääsin tekemään puolen vuoden mittaisen ton Instagram-yhteistyön, missä kuvattiin heidän tuotteita ja sitten kuvattiin jossain hienossa maisemassa. Niin se on varmaan semmonen niinku merkittävin ja isoin juttu meikäläiselle, että noinkin iso yritys niin saanut tehdä työtä niiden kanssa, niin on se mulle iso juttu. Epäilemättä. No sä jo sanoitkin sen taikasanan someen. Joo. Sulla on yli 10 000 Instagram-seuraajaa. Mm. Se on tänä päivänä aika paljon. Mm. Ei ole varmaan tullut ihan vahingossa, vaan vähän on tehty töitä. Kuin iso rooli sillä somepresenssiksellä on sun tekemisessä, kun otetaan se tämän hetken niin kuin tilanne? Paljonko sä mietit, paljonko sä käytät aikaa someen?
toi on tosi vaikea juttu lähteä niinku purkamaan periaatteessa, mutta kyllä se on joka päivä niinku läsnä, että katsotaan muiden kuvia, moni muukin sitä tekee, että katsotaan muiden kuvia paljon ja nähdään missä tota eläimet liikkuu tällä hetkellä, mitä on nyt saatavilla, mutta tota, kyllä sitä kun on kuvaamassa, niin välillä miettii, miten se sopisi ehkä sinne tai miten se sopii tänne. Tai kyllä se on niin kuin läsnä, mutta kyllä se alun perin lähtee se koko homma siitä intohimosta ja siitä, mitä niin kuin tänne tultiin oikeasti tekemään. Mutta se on siellä niin kuin korvan taustalla kyllä sekin homma, että kyllä sen paljon menee aikaa ja muokkaamiseen ja miettimiseen tekstit valmiiksi ja kaikkea tämmöistä. Että vie paljon aikaa, mutta se ei ole kuitenkaan se niin kuin pääjuttu tässä hommassa. Se on juuri näin, että kun lähdetään tuonne someen ja tehdään jossain kohdassa semmoinen päätös, että tehdään tätä niin kuin, ei vakava mielisesti, mutta kuitenkin niin kuin tavoitteellisesti, niin sehän on ihan valtava aikasyöppö. Juuri niin kuin sanoit, niin ei riitä, että oot maastossa ja otat valokuvia, vaikka se on juuri, miksi sä haluat jakaa sitä fiilistä ja niitä kuvia. Sitten pitää kirjoittaa ne tekstit ja miettiä, että miten pystyisi seuraajille välittämään sen tunnelman. Se ei ole ihan kovin helppoa. Ei. Kyllä se on tota oma niin kuin sanotaan, taitonsa myös. Ja sitten se oman tyylin löytäminen tulee myös sitä kautta, miten se nyt muokkaa, että se välittyy just se fiilis, mitä sanoit, että se tulee sinne sitten, se on oikein valotettu ja mitä sitten ikinä sinne paikkaan. Vaan se erinäköinen omalta isolta ruudulta voi katsoa sitä vaakana, mutta miten se sitten siellä näkyy muille, niin senkin vaikka miettiminen sitten. Joo, tämä on semmoinen yksi lempiaiheista, ja tätä on kiva aina vähän niin kuin pallotella, koska aina oppii. Ennen kuin mennään sinne nisäkäs ja tuota lintupuolelle, niin on pakko vielä vähän läpivalaista sitä sun tekemistä. Ihmiset on ollut mukana, sä oot ollut myöskin häävalokuvaaja. Teetkö sä vielä tänä päivän keikkaa ja minkälaista? Mä oon vaan kuullut hurjia tarinoita, että häävalokuvaajan niin kuin duuni on muuten armoton. Pitääkö se paikkansa? Sanotaan, että se riippuu. Se riippuu päivästä, se riippuu lokaatiosta, se riippuu myös hääparista, mikä on se meininki sitten siellä juhlapaikalla tai kirkossa. Mutta sanotaan, että ei ole helpoimmasta päästä, että oot 10 tuntia paikalla ja triplaten kotona muokaten ja valitsen kuvat. Että kyllä se on kova hommaa niin sanotusti. Niin, näin mä oon antanut ymmärtää, että ne, jotka vetää yli 20 häätä kesässä, niin se tuntuu vielä lokakuussakin. Joo, kyllä, se on kyllä. Näin se menee. Mutta nyt, Riku, mennään ihan tämän kanavan ytimeen, eli lintuihin ja nisäkkäisiin. Sulla on huikeita piennisäkäskuvia, kettuvideoita, supikoirakuvia. Tämän videon ihan se perusjuonne, mistä me ollaan vähän alustavasti jo sovittu, on, että kerrotaan nyt kanavan katsojille, että minkälaisia asioita pitää ottaa huomioon, kun haaveilee vaikka kettukuvista. Ajatellaan, että puhutaan nyt yleisesti kettukuvista. Joo. Niin sulla jos jollain on kokemusta, mä epäilen, että sä et ihan vaan fillaroit tässä Turun ympäristössä ja kuvaile kettuja aamun valoissa, vaan vähän jotain ennen tapahtuu. Joo. Mitä tapahtuu oikeastaan ennen kuin edes kameraa kaivetaan repusta esiin? Siinä on ihan ekana se, että pitää tuntea se eläin, paljon etsiä taustatietoa, koska esim. Liikkuu. Se on yöeläin. Se on ensimmäinen asia vaikka tässä. Sitten pitää miettiä, että minkälaisia maastoja se voi tehdä pesän esimerkiksi, koska se pesii, kuinka monta pentuetta on, mitä ikinä sitten tähän liittyykään, tähän niin kuin lisääntymisvaiheeseen, koska on paras hetki kuvata niitä, onko ne aikuiset vai onko ne pennut. Ja sitten kun tämä asia selviää, niin sitten lähdetään sinne mettään. Ja sitten lähdetään vaikka Ruissaloon sitten tai mihin ikinä täällä sitten mentäisikään. Tai sitten jos on nykyään sitikettuja paljon, niin sitten lähdetään niitäkin alueita kolumaan paljon, että onko tehtaiden alla jossain tai missä sitten ikinä voisi ollakaan. Että se lähtee niin sieltä taustatyöstä ja paikkojen kolumisesta. Ja sitten kun on ehkä löytynyt joku paikka kovan työn jälkeen, voi olla helppokin joskus,
niin sit odotetaan. Ja joskus aika paljon. Et sit katsotaan, että koska ne liikkuu. Liikkuuko ne aamulla vai illalla? Kumpi olisi parempi? Kauan ne on ulkona? Onko ne arkoja? Et yleensä saa parikin tuntia ottaa, jos on arempi tapaus perhe, niin saa kyllä odotella kyllä sitten aika paljon siellä pesällä. Sitten. Eli sen lisäksi, että opiskelee vaikka, että minkälainen eläin on kettu, onko se ilta- vai aamuaktiivinen, sen lisäksi pitää ymmärtää, että minkälaisissa maastoissa tai olosuhteissa kettu viihtyy. Mm. Eli tämähän on tärkeä ymmärtää, että ne mahdollisuudet kasvaa, kun tuntee, mitä on menossa kuvaamaan. Mm, kyllä. Ja tietenkin, kuinka paikkauskollisia ne ketut sit on? Sitten jos löytää hyvän lokation, niin voiko ajatella, että seuraavana kesänä tai sesonkina niin samoja paikkoja kannattaa kolua? Kyllä se... Niin kuin lähtökohtaisesti on hyvä juttu. Toki siinä, mitä itse on lukenut kautta arvaillut, että siellä on viime vuoden sitten kaikki ruuantähteet ja kaikki sotku ja tämmöinen. Sen takia välttistä ei välttämättä tehdä joka vuosi samaan paikkaan. Joo. Ja sitten jos on löytynyt parempi paikka, niin ei välttämättä, mutta lähtökohtaisesti samojen paikkojen, ainakin lähialueiden tutkiminen kannattaa. Et siitä voi löytyä ihan jostain paikasta, mistä ei luulisi löytyvän kettuperhettä. Et kyllä ne aika hyviä paikkoja pitää hallussaan. Niin. Tai häätää muut eläimet pois, jos siellä on. Niin. Näinkin voi käydä. Aivan. No okei, sä jo puhuit siitä, että pitää oppia se yksilökin tuntemaan. Mitä vinkkejä sä annat? Mä tiedän, että tuolla kanavalla on seuraajia, jotka janoaisi niitä kettukuvia tai supikoirakuvia, niin mitä tarkoittaa se, että opiskelen tämän yksilön niin kuin luonnetta? Niin mitä se on? No se just liittyy... Ei sitä voi lukea. Niin, sitä ei voi lukea. Että se on just se, että onko se aamu- vai ilta-aktiivinen. Mm-hmm. Kuinka monta kertaa se liikkuu esimerkiksi siitä paikasta, jos sä oot sen vaikka kerran nähnyt jostain polun ylittävää, että kuinka usein se liikkuu? Koska se lähtee sua karkuun, onko se 10 metriä vai onko se 2 metriä? Mm. Ihan tämmöisistä lähtee. Ja miten se muuten käyttäytyy? Onko se aggressiivinen, onko se rauhallinen? Mitä se tekee päivisi? Nukkuuko se siinä kololla ja rauhallisena? Se vaatii paljon aikaa ja työtä, että sä opit oikeasti tuntemaan. Ihan niin kuin ihmisetkin, mikä vaan. Ja kyllä se vaatii paljon niin kuin sitä taustatyötä. Alkaa oppia oikeesti, mikä siellä on meininki siinä niin kuin ketualueella. Että alkaa sitten tietää, no se voisi nyt olla ehkä tuolla sitten taas. Tai missä sitten ikinä. Niin okei. No, sitten puhutaan vähän tästä vuoden kierrosta. Mm. Niin milloin on hyvä aika lähteä etsimään tai kuvaamaan? Ja toisinpäin, milloin sä niin kuin vähän varoitat, että ei pidä lähteä, jos vaikka tietää, että hei, todennäköisesti kettu on... Mm. pesinyt tuossa, niin sinne ei pidä mennä. Sekin on arvokas tieto, että ei mene ihminen sähläämään pesintää pilalle. Joo, eli tosiaan kyllä hyvä aika varmaan siinä talvella lähteä ainakin koluamaan, puhutaan nyt täältä Etelä-Suomesta, kun ei ole lunta eikä ole lehtiä, niin helpommin löytää ne pesät tuolta maastosta sitten, kun on kaikki muu siitä niin kuin tieltä pois. Niin helpommin pystyy löytää esimerkiksi vaikka ne pesät. Sitten kun alkaa kevät lähenemään, puhutaan niin kuin huhti-toukokuuta, niin sitten alkaa niin kuin tarkemmin seuraa sitä pesää, että miten niin kuin siellä alkaa, tuleeko luita esimerkiksi höyheniä, syödäkö siellä, löytyykö vaikka kakkaa esimerkiksi, se on aika tärkeä tieto myös, hassulta kuulostaa, mutta se on myös tärkeä tieto. Eli sitten huhti-toukokuussa aletaan niin kuin seuraa sitä pesää tarkemmin ja sitten toukokuusta heinäkuulle voi nähdä pentuja siinä. Noin kuukauden siellä pesällä, sanotaan näin. Ja sitten ne lähtee sitten pikkuhiljaa omille matkoilleen ja näin. Sitten kun sä sanoit siitä, että koska ei kannata just mennä näin sinne pesälle. Just näin. Niin, jos puhutaan nyt, jos on sitikettu, melkein keskustassa, jossain rakennuksen alla, niin luulisi, että kun on tottunut ihmisiin, tehnyt ihmisten tekemälle paikalle pesän,
ne on tottunut ihmisiin melskeeseen, niin niitä voi mennä ehkä vähän helpommin lähemmäs kuin tänne jonnekin ihan metän keskelle tulisi. Eli jos tulee ihan mettään pennut, niin ei mielellään silleen aggressiivisesti mennä kuvaamaan ja katsomaan heti, että mikä meininki, että nyt äkkiä vaan. Että jos on kaupungissa, niin se on sanotaan näin turvallisempi, ehkä parempi mennä sitten, voi mennä lähelle. Okei. Eli käytännössä touko-kesäkuu on hyvää kettukuvausaikaa. Kyllä, paras. Paras, no niin, selvä. Tämä oli hyvä täsmäys. No, paljonko sä käytät esimerkiksi jotain, tai käytätkö sä riistakameroita niin kuin tilanteen kartoittamiseksi? Se on hyvä väline välillä käyttää, jos tarve tulee just, että ei näe vaikka valosan aikaan, koska niitä liikkuu, niitä eläimiä, niin joo. Joskus tulee käytettyä, mutta sitten on tärkeää myös muistaa se, että kenen vaan maille ei voi laittaa sitä riistakameraa just kuvaamaan näin. Toisen tonttia. Eli se lupa pitää olla kunnossa tai sitten ihan omille maille laitella, että ei voi esimerkiksi mihin vaan sitten tunkea sitä kameraa. Ja tämä on nyt niinku oikeasti, kun kuuntelet tätä meidän jutustelua, niin tämä on semmoinen asia, että niin kuin Riku totesi, niin ei sinne voi jättää toisten maille kameraa kuvaamaan. Että se on niin kuin laiton teko. Sitä ei missään nimessä saa tehdä. Mutta sitten jos on oma maa tai on maanomistaja lupaa, niin sitten se asia on vähän toisenlainen. Mutta ilman lupia niin ei kameroita. Mm. Se on niin kuin numerosääntö numero yksi. Vielä semmoinen asia. Näistä valmisteluista, käytätkö sä jotain niin kuin naamioverkkoa tai kamopukua, että kuin arka kettu tai supi nyt on kuvattavana? Onko sun piilokoju vai riittääkö se, että on vaan rauhallinen? No piilokoju nyt ei ainakaan ole, mutta naamioverko ostin 2 kappaletta tuossa vähän aika sitten vuosi takaperin, ja niitä mäyrien kanssa vähän käyttänyt. Mutta yleensä kuvaa niitä pentuja, tosiaan mäyrät ja ketut, niin ne on uteliaita, ne ei pelkää niin paljon, että yleensä ne tulee mun luokse, eli mä en välttämättä hyökkää sinne, vaan ne on niin uteliaita, että ne vaan tulee ja ei osaa pelkää. Mutta aikuisten kanssa oli sit supi tai mäyrä tai kettu, niin niiden kanssa pitäisi käyttää enemmän aikaa ja olla paljon rauhallisempi ja naamioitua. Epäilemättä. Joo. ja mä oon nähnyt itse asiassa sulta yhden videon, jossa kettu tykkää maistella sulle. Oliko se lenkkari vai mitä se rupesi maistelemaan? No se oli nämä kengät, mitkä mulla on tässä jalassa. Niin se, ja sitten tuosta lahkeesta se nappasi. Se oli just tehdasalueella. Joo. Ketu, pentu, niitä oli 6. Niin se oli niistä rohkein ja se tuli haistelemaan tuohon jalkaan ja vähän maisteli. Joo, mua huvitti, kun mä katsoin, että no nyt on kaveri ollut aika rohkea, että ei ole paljon välittänyt. Joo. No hei, jo pelkästään se, että ne tulee aika lähellä, niin minkälaisia vinkkejä sä antaisit sen kaluston, siis millä milleillä kannattaa kettuja kuvata? No jos lähdetään siitä luontopesästä vaikka puhumaan nyt ekaksi, niin siihen joku 100-400 on aika optimaalinen, mikä mullakin löytyy. Mutta mä oon pärjännyt tosi pitkän tuolla 70-200 millisellä. Puhutaan nyt sillä sitten noista sitiketuista. Jos tulee lähelle, 70 milliä on hyvä vaikka siihen, vaikka laajempikin. Siinä, kuten siinä videossa oli, kun sä mainitsit, niin siinä oli 24-70 sitten taas. Joo, just. Mutta 70-200 on oiva ketunpentuihin kuvaamiseen. Niin, eli ei tarvitse olla superteleä, kun mennään kettuja kuvaamaan. Ei, eli ole aikuinen kyseessä tai sitten se luontopesä, missä kannattaa olla vähän kauempana, mutta ei ole pakko olla. Joo. No nämä luontopesät on, mitä itsekin on antanut ymmärtää, niin ne ketut on ihan toisenlaisia luonteeltaan ja käyttäytymiseltään kuin nämä sitiketut. No, nyt on vähän niin kuin kettua tässä pyöritelty, niin jos sä nyt ajattelet sitä mäyrää ja supikoiraa ja kettua näitä keskenään, niin ne varmaan ainakin mäyrä on niin kuin todella hämärän hetken eläin, sillä tavalla hankalampi kuvata. Mutta mitä muita niin kuin lajikohtaisia eroja
Koska mä tiedän, että tämä aihe kiinnostaa ja moni haluaa kuvata, niin annetaan nyt informaatiota porukalle. Niin, joo, kyllä. Mulla on sikäli käynyt Mäyrin kanssa tuuri. On joskus melkein 20 tuntia, puolitoista tuntia ennen auringonlaskua kuvannut. Mutta ne oli taas sitten pentuja. Eli kyllä nämä supikoira, mäyrä, kettu on kaikki sitä yöeläinsarjaa niin sanotusti. Niin kyllä se aika samanlaisia käytöksiä heillä kaikilla on. Eli liikkuu pimeeseen ja sitten vähän semmoisia arkoja ja hyvä hajuaisti sitten ja näin. Okei, mutta mä uskon, että me ollaan annettu aika paljon tipsejä, tai sinä olet antanut valtavasti tipsejä. Palataan vähän muuhun kuvaamiseen vielä tähän loppuun. Minkälaisia haaveita tai toiveita sulla on niin kuin luontokuvauksen saralla? Mihin sä tähtäät? Niin, se on vaikea sanoa, mutta kyllähän se aina pitkä oli, että saa olla ammattilainen, mitä tässä nyt ollaankin. Sitten lähtisi myymään omia kuvia enemmän sitten tai saa tehtyä vaikka printtikaupan tai muuta, niin saisi niillä luontokuvilla sitten vähän enemmän tehtyä vaikka sitä elantoa. Vaikea nyt sanoa, nyt ollaan vähän niin kuin siinä pisteessä, mitä halunnut moniin vuosiin. Vaikea silleen sanoa, mutta kehittyy kuvaajana, saadaan niin kuin noista aremmista ja harvinaisemmista eläimistä lisää kuvia. Nähdään niin kuin maailmaa ja etenkin Suomea ja tutustuu vielä enemmän kaikkeen, mitä täältä löytyy. Niin, että se on niin kuin tavoite. Kyllä se Ilves nyt ainakin on semmoinen, mikä joskus toivottavasti ehkä vaikka näkisikin. Niin. Mutta joo. Ilves on varmaan meidän kaikkien semmoinen haavelaji. On varmaan. Harvalla löytyy. Joo, kyllä. Mutta kehittyy kuvaajana ja jakaa paljon tietoa ja mitä osaamista ja joskus opettaakin niin kuin vaikka tätä kautta sitten muita, niin ihan sitä. Mielenkiintoista kerta kaikkiaan jutustella ja tässähän itsekin oppii koko ajan. No mä oon perinteisesti kysynyt ihan siihen loppuun, että jos haluaa mainita, ei ole pakko mainita, mutta jos haluaa mainita, saa olla ulkomaalainen tai kotimainen valokuvaaja, niin kuka inspiroi ja miksi? Se on hirveän mielenkiintoista aina kuunnella, että mitkä on ne perusteet? Joo, kyllä se lähti siitä, kun löytyi se niin kuin eläinkuvaaminen. Kyllä se pitää sanoa se punkka, Konsta punkka. Ja sitten oli Mikko Lagerstedt, suomalainen maisemavalokuvaaja, tekee näitä Photoshop-kompositioita. Ja sitten oli Juuso HD, tai edelleen tietenkin. Niin ne oli ne kolme, mitä aluksi inspiroi tosi paljon, että suomalaisia oikeastaan enemmän. Ja sitten yksi jenkkiläinen, Chris Burkard, miten se nyt lausutaankaan, oli sitten outdoors-puolen ja maisemavalokuvaajan puolen sit tekijä. Mutta Konsta nyt enemmiksen, koska se toi sitä eläinmaailmaa mun silmiin, kun aloitteli, ja sitä sielunmaisemaa eläimistä. Ja se oli vähän niin kuin uusi tyyli, mitä ei ollut ehkä niin paljon nähty tässä eläinkuvaamisessa. Lähipotrettia, silmät kiiluu, se viestii sulle enempi jotain, mitä ennen ollaan ehkä nähty, tai mitä mä olin nähnyt toki aloittelijana, niin se kiehtoi tosi paljon, se eläinten niin kuin elämä. Niin, sen takia varmaan tuli hurahdettu siihen ja otettu niin kuin inspiraatio ja muuta. Näin. No Konstasta täytyy kyllä todeta, että hän todellakin toi sen katsekontaktin eläinkuviin. Joo. Ja hän on kyllä kiistaton tiennäyttäjä tai suunnannäyttäjä. Ja se on sillä tavalla hauska, että mäkin käytännössä niin kuin lintuja pääsääntöisesti kuvaan. Kyllä. Niin nyt juuri kun olin siellä ulkosaaristossa sen viikon, niin muutaman kerran olin piilokojussa ja odotin sitä hetken, kun se tukkakoskelo katsoo minua. Kyllä. Mikä järki siinä on, mutta niin se vaan se Konstan tavallaan se tekeminen on uinut meikäläisen lintukuviin, että ei riittänyt sivupotrotti. Piti saada katsekontakti tukkakoskelon kanssa. Sitten kun mä sain, niin mä olin ihan pirun tyytyväinen. En mä tiedä, onko siinä nyt mitään järkeä, mutta se vaan kertoo, että Konstan se tekeminen, niin se ohjaa vähän meitä muitakin. Ja mikä ettei, mun mielestä hän on arvoissa ansainnut, että on huikea tekijä kaiken kaikkiaan.
Riku, mä haluan kiittää. Niin kuin mä sanoin aluksi, mua vähän jännitti, mutta sä purkasit mun jännityksen hyvällä tarinalla. Ja mä oon äärettömän onnellinen ja kiitollinen siitä, että sä halusit jakaa näitä ammattimiehen vinkkejä siltä osin, mitä niitä voi jakaa. Et on myös ammattisalaisuuksia ja tuota, ne pitää jokaisen itse oppii ne ammattisalaisuudet sitten. Että tämän verran me rohjetaan kertoa, mutta loppuun vielä, Riku, niin missä kaikkialla sua voi seurata? Missä voi mennä katsoa sun kuvia ja videoita? Me tiedetään, että sulla on myös YouTube-kanava ja sun pitäisi alkaa sitä tekemään enemmän. Niin, joo, kyllä. Tota, pääsääntöisesti tuolla Instagramin puolella Riku Norakari nimellä löytyy. Se on niinku se pääpaino, mutta myös nykymaailmassa tuonne TikTokin puolelle eksynyt, niin sitä, sinne jotain videoita tulee tehtyä. Mutta Instagramissa pääsääntöisesti. Ja kuviasi saa ostaa kotisivulta, eikö se niin mennyt? No oikeastaan jos laittaa vaan niin kuin sähköpostia esimerkiksi, jolla on kiinnostuttu vaikka tästä kuvasta, niin sitten neuvotellaan. Mutta tota, ihan jos löytyy joku kuva, mistä tykkää, niin saa laittaa mailia tai mitä ikinä. Niin. Hyvä. Pitemmittä puhetta, niin meidän aika pistää pillit pussiin ja tuota, päättää tämä video. Iso kiitos, Riku. Kiitos. Tämä oli kunnia. Ja kiitos teille. Ja perinteiseen tapaan, hei, seuraavaan videoon. Morjens. Moro.